keksitty laittaa, niin sukusta kahtoen, niin laukaus varmaan. Ei reagoinut millään tavalla. Että luoksepäästävyydessä ei ollut mitään ongelmaa. Tää tahtoinen luoksepäästävä avi. Kovuus, pehmeys. Ja se on semmoinen kiltti ihmiselle nöyrä koira. Niin se on +1 hieman pehmeä. Se pehmeys kertoo siitä ja sitten vähän tuolla pimeässäkin varmaan pehmeys tuli esiin. Muutenhan tää omilla jaloillaan tehty koko sitten. Temperamentti, vilkkausaste. No mitä me tässä pohdittiin, niin tuon kohtuullisen vilkkaan ja hieman välinpitämättömän välillä, mutta se niin hyvin reagoi sitten kuitenkin näihin meidän rekkuloihin täällä matkan varrella, niin kyllä me päädyttiin tähän +2 kohtuullisen vilkkaaseen. Ja sitten mikä on sen koiran vahvuus, mikä tässä näkyy, niin kun, että ei oikein osunut nämä meidän jutut niin sen sieluun kovinkaan paljon, niin oli se, että silloin hirveän sanoo epäkohteliaasti lehmän hermot, mutta tämä hermonen tasapainoinen koira kertakaikkisesti. Se on se vahvuus, ei tullut kovin pahalta nämä meidän. Koiran taisteluhalu, kamppailuhalu, se moottori, millä koira tekee töitä, mikä ajaa sitä eteenpäin suorituksissa, niin sitä saisi olla enemmän. Sitä me nähtiin nyt pienen verran tässä. Sen leuvoillaan suostu taistelemaan, otti verran kantaa, mutta ei se sitten esimerkiksi tuolla pimeässä ajanut sitä eteenpäin. Pieneen siinä jäätiin. Se koiran puolustushalu, miten laumaa puolustaa tässä sinua, niin se pieni halu me nähtiin sieltä, että aika pitkään pysyy kannassaan ihan tässä edessä. Ei se sanonut mitään, mutta ihan oli siinä topakasti sitä mieltä, että hän on nyt tässä välissä kyllä. Ja sitten kuukka kasvoi suureksi, niin väisti, mutta piti silti katse kohdalla. Sanan +1 terävyys, sen aggressioalueen käyttö ja seinäkoe erikoiskokeena, missä koira jätetään yksin ja sitä uhataan, miten se nousee sieltä vastustamaan ihmistä. Ja tämä koirahan ei noussut aggressiolle. Sen hyvät hermot tietysti ja sitten tämä pieni pehmeys siellä vaikutti, että ei ihmistä vastaan nousta. Ja sitten kokonaistoimintakyky, sen rohkeus jatkaa keskeytyksettä järkevää toimintaa ja itsenäistä toimintaa, niin se nyt ei ollut kovin suurta. Sillä on pikkasen semmoinen poissulkeva systeemi, että kun ei pelota, kun ei hermostu kuormitu, niin asiat voi jättää niin kuin kuittailla vaan, että ei kannata noteerata. Ja sehän nyt ei ole tällä testillä testattuna kovin hyvää toimintakykyä, vaan niin pitäisi niin ihan oikeasti toimia. Ja tois pimeä huone oli mitään hätää, tässä voi käydä pitkäkseen. Ei sillä ollut niin kertakaikkisesti niin semmoista uteliaisuutta ja hinkua selvitellä juttuja. Ja se on osittain niin rohkeuden puutetta, toimintakyvyn puutetta myös. Ja hyvät hermot kun on, niin voi pistää sitten pitkäkseen työmaa eessä. Ei niin työt rasita. Ja näillä näytöillä, kun se kuitenkin täällä toimi osioissa, niin on tämä toimintakyky pieni. Se on tässä -1. Näin ollen hyvillä hermoillahan tämä koira pelaa hyvin pitkälle. Että maailma ei sitä hätkäytä hirveän paljon. Lomake myös pisteyttää, mutta se tärkein sanoma on toki näissä ruksin paikoissa, mitä me halutaan tästä koirasta sanoa. Mutta lomake pisteyttää silleen, että täällä on nyt plussapuolella 155 ja miinuksia tuli 25 toimintakyvystä ja taistelukalusta yhteensä.